mopoauto. Video, mulla on puoliso. Line peace. Line peace. Miksi Tää laitetaan YouTubeen oikein. Miksi tän ratin alla tarvii olla 2 tämmöstä? Line Jaa. Line! Sä saadaan tarpeeksi pois. Miksi näistä latista on voinut vaan tehdä tarpeeksi korkeat? Vähän sponsoreita kato. Ei siis puto salkkuun. Ei se voi mennä. Ei ne. Mihin Valtteri juoksee nyt? Ei se voi Ikea mennä ostoksille sille salkkuun. Vihreä. Joo. Kuinka hauskaa ihmisellä voi olla? Varsinkin kun se hommataan Ikeaa, tämmönen mopoauto Ikea. Onko siis Legot yleensäkin? Leikot on vähän. Näistä ei niinku maailma voi parantua. Ei voi. Sitten kun sä vielä Gorillasin musiikkivideon lisää, sitä kaikki. Line Peace. Line. In peace. Ne ei oo enää kivottaa konteja, pidä kauan sitä hummaa, että se on koonnut vähän väärää paikkaa. Nää koko väärää palaa. Hyvä. Vihreä ja vitsi. Mikä itse mun Michelin toi on? Tota korkea liittyy. Yksi pala. Vihreä sitten valkoinen. Miksi nää kaikki voi valkoisia? Ei vaan voi. Mitä voi? Ei vaan voi. Miksei? Te niin julmia. Paineet. Mulla on paineet kooteet. Yes. But it's... I hate those things. Mä hävettää katsoa tän ohjeita. Mikä kuva mun paskasia kynsiä, mitä sä sanoit? Mitä? Sä oot hyvin kaunis ihminen. No joo. Real one or Lego one? Niin, real one hole. Nyt. Nyt. Jotain 13 on niillä hämmässä. Niin. 13,000. 14,000. On. Yeah. 50,000. Babies. Se ikkuna hiinen. Line please. Kyllä tää tulee. Sillai. Katto. Mikä tuo yksi on? Mikä yksi? Tämä. En minä tiedä. Mä oon unohtanut sen. Se tulee varmaan. Niin jos Ollaanko on mitenkään varaa. pätevä? Mun mielestä videotykössä. Pitääks tää muuta laittaa ekana ihan tänne? Varmaan. No itse asiassa se, jos se videotykikontrassi, se on nyt tuo VSN-kontrasti. VSN-kontrasti aivan hänen laimen. Mä kattelin tuohon näyttöön, mä katsoin tonne. Kateeks sä Valtteri täällä Mika kameralta? Mä päde vähän nyt tähän. Ei, se on se VSC-kontrasti. No. Niinku toi kontrasti settingsi on huono tuolla. Joo, se vähän sattuu olemaan. Se pitäis niinku vaihtaa. PC-playeriin vai? Mä niinku henkilökohtaisesti se on se eka adjustmentti, minkä mä tein niinku kotona. Painoin Joo. kontrastin. Tämä ei tiedä, että on vaan niinku Ne on ylimääräistä. varapaloja. Toivottavasti. Mitä laukku takaa? Nyt tää jätkä lähtee mopoauto, koska niluja ostaa silloin alas. Tää menee hiukan tuon dinosauruksen syötäväksi. Mietitkö toi kumia toi hyllylle tuo? Silleen... Mä sain lellusta silleen... Onks Mikko? Paskaks vaan. Sano nyt kameralle jotain. Sano kameralle jotain. Vittu. Nyt sanotaan, että näyttää vaan 2. Nyt on puuttunut linepiece. No mut puuttuu mut. Jos ne on kato varapaloja. Niin, mutta tossa ei sano, kun tossa sanotaan 2. Joo, mut se varapalat on ylimääräisiä, Se on niin ei vilkku. ilmoiteta siellä. Ilmoitetaan se, mitä se on. Niin. Voi katsoa sillä No lailla. niin, mutta tossa pistetty vielä varaosia lisää, jos ukkaa. Varausia mä saan autokorjaamista. Kattoimmekin kyllä. Ei tää edes mee. Tukka pois. Kyllä Ei mene. autos vähän jotain vikaa, säijä ei mahdossa ne hiukset. Se on läskipää. No niin. Vittu se. No. Sitten. Vittu kyllä se paperi näytti hyvältä. Niin, taas jälleen kerran. No niin. Oi. On. Niin, Tukka mutta pois. kyllä tää ei oo tätä, niin katsois tuo auto. Kyllä se yhdessä kuvassa oli. Nostaa kädet ylös, että saada vielä. No niin. Nostaa sitä katsoa. Ketä nyt ajaa tollain? Se. Hullumies. Mutta eihän sillä ole kypärä.
Ei, mutta oot se... Eiku meniks? It's done. Na. Kaikki käsi käden. It's done! Woo! Mitä pilkkuutus sitten? Mikä virka noin? Siinä kato varoitus siinä. Nää on varapaloja. Eikö ne tuota eteen? Ei, joku no... Ei, siinä on jo varapala. No vaan Mitä sieltä tippuu? Kuolaseksi. Honk. Niin näytäks niitä, ne sun silmiit ja... Wuhu! Kyllä.